No niin, hyvää iltaa, vaikka yö jo onkin. Tässä lauantain puolella ollaan jo menossa. Tarkoitus oli tehdä juomatestit lauantaa iltana. Mutta ajattelin, että no perkele, eikö no voi tehdä jo nytten, kun on joutuista aikaa ja tämmöinen yökyöpeli on. Pari uutuustuotetta oli Alkoon ilmaantunut. Ihan sattumalta Alkon sivulta näin. Ja se toinen tuote on sitten tuo seuraava videoarvostelu, mikä tulee tämän perään. Mutta kun hintakin oli ihan sopiva, tai ei liian kallis, niin ajattelin, että no ostetaan perskeles. Ja ensimmäinen tuote on tämmönen. Pitäisikö se kahtoa näin päin? Joo. Neff Amsterdam Vodka. Ja nimestä huolimatta tämä on amerikkalaista. Eli Yhdysvalloista. Ja enpä ole koskaan amerikkalaista vodkaa vielä maistanut, että kertahan se on ensimmäinenkin. Ja tuolla näkyy. Jos näkyy. No, USAssa kuitenkin tehty. Ja tuolla takaetiketin alla näkyy tuon pullon läpi hienosti tuommoinen pilvenpiirtäjä. Onko se se Empiresta tai Buildingin vai mikä liekkää. Joku pilvenpiirtäjä kuitenkin. Ja hinta 21,90. Eli ei pitäisi ihan halpisvotka olla silleensä. Mutta ei mikään huippulaatuinenkaan. Mutta eipä tuomita ennen kuin maistellaan. Ja näiden videojen myötä ei tule sitten lauantaina enää, tai lauantaina iltana ei tule enää juomatestejä, että tämän viikonlopun juomatestit on tässä. Eli tämä ja tämä seuraava juoma. Mutta joo, nyt maistellaan Amsterdam vodkaa. No eipä se paljon eurooppalaisista kummene tämä amerikkalainen kaa. Ja justiin semmonen kuin oletin. Elikkä voisiko sanoa puolilaadukas. Ei maistu pensalta niinku halvimmat, mutta ei oo ihan niin pehmeä ja niin puhas kuin joku ruskistandardi tai tämmöset. Että siltä väliltä. Tai Jouni Stolitsnajaa voisi ehkä verrata lähimpänä verrokkina. Oho, se sotti meni jo. Ei se ihan huonoa voi olla. Laitetaan pikkusen vielä. Tuossa lauantaina on ruohonleikkuuta ja ruoanlaitto, niin ei oikein kärsinyt kauheasti ottaa. Mutta ehkä sitten lauantai-iltana, jos on fiiliksiä. Mutta aika semmonen neutraali maku. Tämä ei ole ihan semmonen täysin pehmeä tämä maku, mutta semmonen vähän sinne päin. Pehmeähkö, sanottaanko näin. Ja lämmittää. Tämähän ei ole ihan 40, vaan 37 ja puolikas siihen päälle. Mutta lämmittää kohtuullisesti. Etanolia maistuu, mutta ei silleen halpisviinomaisesti kuitenkaan. Puolilaadukas on minun tuomio tälle. Juuri ja juuri hintansa arvoista. Ei ylihinnoiteltu, mutta ei tarvi kyllä maksaa yhtä enempääkään. Annetaan tälle tuotteelle vodkapisteitä tai juomapisteitä, ihan sama, 7+. No annetaan 7,5, niin on se leikkeempi. Joo. 7,5/10 tälle vodkalle. Jees.